No niin, saa sitten tervetuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lännen elokuvan esittelykanavalle, tänne DVD-saluunaan ja internetin ja YouTuben viimeiselle rajaseudulle. Kanavalle, jossa ei turhia hienostella ja valomerkkikin on yhtä turha kuin viimeinen Tequila Sunrise. Mutta nyt ollaan osassa 183 ja elokuvassa tällä kertaa nimeltään The Last Sunset ja suomennettuna viimeinen auringonlasku. Ja tämä elokuva on vuodelta 1961 ja tämän on ohjannut Robert Aldrich. Ja pääosista löytyy Kirk Douglas, Rock Hudson, Dorothy Manoul ja Jack Elam. Ja musiikin elokuvan on säveltänyt Ernest Gould. Ja pituutta löytyy tunti 48 minuuttia ja ikäraja on, no, 15 vaihteeksi taas. Haudi taas teille kaikille katsojille ja kuulijoille. Tänään olisi sitten esittelyssä toive, jonka sain joltain, en nyt just muista keneltä, mutta joltain katsojalta tämän päiväisen elokuvan esittelytoive tuli ja kiitos siitä. Ja nyt sitten tietenkin vastaan tuohon toiveeseen. Ja lisää näitä toiveita saa aina heittää, että jos joku leffa vielä puuttuu täältä, mitä en ole vielä ehtinyt esitellä, niin pistäkää toiveita vaan kehiin, että katson mitä voin asialle tehdä. Näin. Mutta mennään nyt sitten tutkailemaan tätä tämän päivästä esittelyä vähän tarkemmin, eiks jee? Alright. Eli elokuvan ohjasi Robert Burgess Aldrich, amerikkalainen ohjaaja, ja hän on esimerkiksi ohjannut leffat Likainen tusina ja Vera Cruz, näin vain pari mainitakseni. Että hienoja leffoja ohjaillut mies, ja tässäkin homma toimii niin kuin pitää. Restikset vaan ohjaajalle, Robert Aldrich, ei ja paikallaan. Ja Kirk Douglas näyttelee Brendan O'Malleyä. Hän on mies, joka on pakomatkalla Meksikossa, ja häntä syytetään murhasta tuolla USA puolella. Vanha eukko pitäisi löytää, ja se, jos se vielä asuu siellä samassa osoitteessa kuin aiemminkin, no miksei asuisi. Ja Kirk Douglas näyttelee, kuin vain Kirk Douglas pystyy, eli katuuskottava rooli on taas miehen päälle puettu ja se pukee häntä. Totta hitossa. Tämä rooli pukee Douglasia täydellisesti. Melkein 60 vuotta vanha leffa tämä tässä ja uskomatonta kyllä pääroolin Kirk Douglas vieläkin hengailee täällä meidän kanssamme. 103 vuotta äijällä ikää tällä hetkellä. Sellainen tervaskanto, että oksat pois. Ei ole toista samanlaista ukkoa, ei. Mutta hieno rooliin Kirkki vetää tässä taas. Ja Rock Hudson näyttelee Dana Striblingia, hän on tuota Brendan O'Malleyä jahtaava vähäilmeinen ja vähän vakavakasvoinen sheriffi. Ja Rock Hudson oli legendaarinen Amerikan näyttelijä ja yksi aikakautensa suosituimpia ukkoja. Paljon klassikoita teki vielä hommia vielä TV-sarjan Dynastiassakin vielä, hän ehti vielä näytellä. Ennen kuin sitten viikaten mies tuli hänet hakemaan vuonna 1985. Hän oli vain 59-vuotias, joten restikset hänelle. Rock Hudson, hieno näyttelijä. Ja Carolyn Lonely näyttelee Melissa Breckinridgeä, nuorta naista, jolla on sutinaa tuon Brendan O'Malleyn kanssa. Mutta onko se sittenkään hyvä asia? Ja no, se on sitten toinen asia. Ja Carolyn Lonely oli Amerikan näyttelijä ja lapsimalli, ja hän siirtyi yläkertaan tässä ihan muutama kuukausi sitten, 77-vuotiaana, joten restikset hänelle myös. Ja musiikin tähän elokuvan on säveltää sutkauttanut raskaan sarjan ukko eli herra Ernest Gould. Ja kultaisia sävelkulkuja valuu taas pitkin korvia tätä leffaa katsoessa. Hienoa musiikkia. Ja bonuksia ei löydy DVD:ltä, no eipä sitten löydy, joten mennään sitten tuonne esittelykuvaukseen sitten seuraavaksi. Aha, siellä on joku toinenkin Mad Dog. Okei, mutta seuraavaksi esittelykuvaus. Ja spoilereita on tulossa, joten teitä on nyt siis virallisesti varoitettu. Elikäs tämä lännen elokuva kertoo tarinan miehestä nimeltään Brendan O'Malley, jota näyttelee Kirk Douglas. Ja hän on pakomatkalla Meksikossa, koska häntä syytetään murhasta Amerikan puolella. Ja Meksikossa olisi tarkoitus löytää vanha heila, eli Belle Breckenridge, jota näyttelee Dorothy Malone. Ja katsoa, mitä siitä sitten seuraisi, jos seuraa mitään. Ja kun hän sitten lopulta löytää hänen vanhalta kotitilaltaan, niin hän onkin mennyt sillä välin naimisiin jonkun perkeleen vanhan juopon kanssa. No voi hemmetti. Ja sillä on jotain suuria suunnitelmia viedä karjaa Teksasiinkin. No hoho. Juopon lätinöitä taas varmaan jotain. Ja Brendania jahtaa tiukka sheriffi Dana Stribling, jota näyttelee Rock Hudson, jolla on myös henkilökohtainen syy saada Brendan tuotua takaisin oikeuden eteen. Ei täällä kaikenlaiset mällit pidä oikeutta pellenään ja juoksentele täällä miten sattuu, niin. Meillä vain mällit laitetaan kuriin ja nuhteeseen, sanoo Rock Hudson. No, lopulta sheriffi ja takaa-ajettu Brendan lähtevät siihen karja-ajoon hommaan mukaan sitten, naiset tietenkin mukaan. Ja matkalla sheriffi alkaa sitten kiinnostua
tuosta Brendanin ex-heilasta ja Brendan taas ex-heilansa nuoresta tyttärestä. No, mitenköhän tuossa kariajassa mahtaakaan sitten lopulta käydä? Auringon laskujakin on vain rajattu määrä, ja kuten varmaan tiedätte. Ja onko aina järkevää tehdä tuttavuutta nuorelle tyttärille? Niinpä. Mutta mennään tuonne triviaan sitten seuraavaksi. Ja sitten trivia-osasto. Elikkäs parhaimpien tietojeni mukaan tämän lännen elokuva on kuvattu Durangossa ja Sonorassa Meksikossa. Ja tietenkin universaaleilla studioilla, eli kaukana siellä Kaliforniassa. Ja karjan ajokohtauksien kuvaaminen oli tässä leffassa monesti hankalaa, koska elokuvan tekijät eivät halunneet tästä elokuvasta NS-luontofilmiä. Ja kun siis sonnit alkoivat siellä monesti, ja siis vastoin kaikkia elokuvasopimuksia, NS-lisääntymään kesken kuvausten siellä niiden nuorten ja sonnien mielestä vielä melko hurmaavienkin lehmien kanssa. Että sellaisia sonneja löytyy siis tästä leffasta. Ei mitään tapoja, voi hyvänen aika. Olen järkyttynyt. Mutta sellaiset karjaajat tässä leffassa, että olihan se haastavaa kuvata siellä, kun kaikkea säätöä tulee siinä sitten. Vaikka näyttelijä Joseph Cotten toi omat ruokansa ja juomansa USA:n puolelta tuonne Meksikoon, hän sairastui sitten tietenkin vatsavaivoihin ensimmäisenä. No, sellaista se on joskus tuolla puolen maailmaa. Kannattaisi olla aina vaan omat hernekeittopurkit mukana. Ja pääroolin Rock Hudson ja ohjaaja Aldridge arvostivat ilmeisesti toisiaan, koska kehuivat usein toisiaan kilpaa. Ohjaajan miestä Hudson oli loistava ammattilainen, jolla ei ego tunkenut joka paikkaan, eli ei ollut siis kusta vielä hatussa. Kun taas Kirk Douglasin ja ohjaajan välit olivat sitten aika pari astetta viileämmät, jos näin voidaan sanoa. Ja legendaariselle naisnäyttelijälle Lauren Bacallille tarjottiin myös roolia, mutta eipä se sitten ottanut. Ja tämä elokuva vaikutti paljon tulevaan legendaarisen ohjaajaan, eli herra Sergio Leoneen. Näin, tämä teki vaikutuksen Leoneen. Ja ohjaaja Robert Aldrich ei nauttinut täysin tämän elokuvan teosta, koska hänen mielestään käsikirjoitukset eivät olleet aivan sopivalla tasolla. Mutta niillä korteilla tietenkin pelataan, joita on, kuten sanotaan. Ohjaaja kutsui tätä projektia sanoin Extremely Unpleasant Experience. No, semmoista sattuu, mutta näin. Ja nyt sattuu silleen, että mennään katsoa tämä leffan traileri, näette mikä on meininki tässä ja silviistää. Ja tullaan sitten sen takahuoneeseen vielä trailerin jälkeen jauhamaan jotain. Mutta hei, käydys katsoa tämä leffan traileri tästä ensiksi nyt. Noni, morjesta nytte. Have no right. I'm the only one who ever did have the right. O'Malley's a killer, so I'm going to see that he hangs. Until then, my advice to you is to keep your door locked. Can't tell one female from another. And they don't care much either. Put it away. When I kill you, it'll be face to face with both of us on our feet. I don't think you have the right to ask me that question, Mr. Stripling. But you might just as well forget you ever saw him, because I'm the man you're going to marry. Co-starring Joseph Cotten. You're joking. No, I get to hurry through for you. I mean to take your wife. Lovely Carol Lindley, the teenage daughter, feeling the first surge of a love that should never have been. Try to get used to me. And if you don't love me right now, please try to learn. Oh, Missy. The last sunset, the sweeping adventure, the wild excitement of titans clashing in rivalry and revenge. Never get the chance again to ruin a woman's life. You like the truth? It's mine. You're lying. You're lying. But Dana, if you loved me, you won't gamble your life like this. Remember, you're gambling mine, too. Bill, I do love you. Dana.
No niin, se on sitten tervetuloa takaisin sieltä auringon laskuisesta trailerimaailmasta taas tänne DVD-salunan ikuisen aamuauringon takahuoneistoon. Mutta sellaista meno oli siis tässä elokuvassa, että eiköhän tuosta jälleen saanut vähän käsitystä tästäkin leffasta ja niin edespäin. Eli se vanhat hyvät westernit iskee ja vähän tällainen erilaiset juonikuviot on hyvä juttu, niin tästä kyllä lähtee hyvä länkkäri. Että loppuratkaisu on kyllä melko mielenkiintoinen ja tämähän perustuu novelliin nimeltään Sundown at Crazy Horse, jonka kirjoitti Howard Rigsby ja se ilmestyi vuonna 1957. En ole kylläkään vielä sitä lukenut vielä. Mutta eli melko perinteinen western, ehkä ei niin perinteisellä mausteella, mutta ihan hyvä leffa tässä. Kannattaa tää katsastaa ja vaikka auringon laskuukin ratsastaa. Että eipä mulla muuta tällä erää. Että kattokei ja tervetuloa takaisin taas tänne suomenkielisten lännen elokuva esittelyn luottuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltään DVD Saluuna. Ja meikää sitten edelleenkin Mad Dog Markkanen ja minä kiitän sinua paljon tämänkin esittelyn katsomisesta ja nyt mä lähden ottaa yhden kylmän rinkin. Kirk Douglasin kunniaksi tietenkin. 103 vuotta on sen verran legendaarinen ikä, että ja on muuten sen verran legendaarinen äijäkin, että kyllä nähtiin rinkit sen kunniaksi tai vaikka kaksikin. Molemmille koiville, eikö sitä niin sanota, tai jotain. No joo, se on morjensakin pisnyt. Morjens.